mittava ura tietysti SM Liigaa monta sataa runkosarjaotteluun, niin kuvaile vähän hyökkäjän näkövinkkelistä, miten tämä rullakiekko eroaa niin sanotusti? No onhan se oikeastaan aika paljonkin erilaista, että se pelataan niin taktisesti, että moni luulee, että se on lähellä lätkää, jotkut pelit onkin, kun mennään päästä päähän, mutta se ei ole se idea, että ei pitäisi mennä päästä päähän, että pitäisi enemmän niin kuin pitää ja hakea sitä paikkaa ja vähän sellaista sakkia, niin kuin, että iskee sitten, kun vastustaja tekee yhdenkin virheen, että aika paljon se kyllä eroaa, että sinänsä on saanut tässä muutaman kauden, kun pelannut, niin opetella ihan tosissaan, että välillä meinaa mennä vähän lätkämäiseksi, mutta se ei ole se idea tosiaankaan. Että miten se suurin ero voisi olla? No jaa, tietysti hyökkäänä, kyllähän sä koitat hyökätä ja tehdä maaleja totta kai, mutta välillä se vaihtuu ne paikat, että kun sä otetaan miesvartiointi, niin sä voit olla tosiaan omankin maali edessä pitämässä omaa äijää välillä. Mutta siinä vaiheessa ehkä on jo vähän menty sekaan, että sit pitäisi olla jo niinku siinä boksissa, mutta kyllä kai sillä jotain on, mutta aika paljon se on niinku samanlaista kuitenkin, että hyökkäät ja puolustat. Että lähinnä pakilla se on se hyökkäyspään peli, että jos joskus pakki menee sen tekee tilaa maali eteen, niin voi joutua olemaan siellä, mutta siinä haetaan paikkaa ja koitetaan tosiaan rikkoa sitä vastustajan boksia. Yksi yhtäläisyys on kiekkoa verkkoa mahdollisimman paljon, eikö? No joo, se on just näin, että sitä koitetaan tehdä.